Hei ja tervetuloa seuraamaan BNI Connect-koulutusta. Mun nimi on Sami Suvanto. Mä olen BNI-konsultti Helsingissä. Tässä videossa käsitellään 3 asiaa. Miten lähetetään suositus toiselle jäsenelle viikon aikana BNI Connectin kautta. Ja miten lisätään vieraita tuleville viikoille BNI-kokouksiin BNI Connectissa. Ja miten printataan suositukset ulos kokousta edeltävänä iltana, jotta sinulla olisi lunttilappu raportointikierroksella sekä voisit osallistua arvontoihin. Perinteinen paperisuositusmenetelmä toimii edelleen. Paperilappuja saa sieltä kokouspaikalta, mutta nyt suositukset voi antaa myös suoraan BNI Connectin kautta. Ja nämä merkitään saaduksi saajalle automaattisesti, kuten myös annetuksi sinulle BNI-järjestelmään, jotenka sihteerin ei tarvitse sitä merkata enää toista kertaa. Ja se on todella helppoa. Kirjaudutaan vain jäsenille linkistä tai suoraan täältä bni.fi linkistä. Ja tullaan tähän aloitussivulle ja yhdellä klikkauksella päästään tekemään suositus. Eli minun BNI-bisnekseni on aloitussivut. Tämä on tämmöinen testiympäristö Antarktikan ryhmästä. Tässä näet omat tiedot, näitä ei näe kukaan muu, ja tästä voi syöttää suosituksen. Toinen asia, joka käsitellään, on vieraan ilmoittaminen tulevaan kokoukseen tai tuleviin kokouksiin tätä kautta. Ja viimeiseksi käsitellään henkilökohtainen kokousaktiivisuusraportti, josta voit printata ulos suositukset ja muut raportoitavat tiedot. Tästä siis syötetään suositus. Voi valita, miten kuuma suositus on tai haalea. Sitten valitaan ryhmän jäsen. Valitaan suosituksen nimi tai aihe. Rekrytointi esimerkiksi. Ja nimi. Tämä on selvästikin ulkoinen suositus. Laitetaan osoite tarvittaessa, puhelinnumero, sähköposti tarvittaessa ja kommentit. Ja sitten jos sulla on enemmän suosituksia, niin voit painaa tallenna ja uusi, tai sitten lähetä suoraan tästä näin. Ja sitten, tässä on tosiaankin paljon muitakin juttuja, joita kannattaa käydä tutustumassa, mutta tässä videossa käsitellään nyt seuraavaksi, miten lisätään vieras. Eli jos sinulla on tulossa vieraita, niin olisi hienoa, että ilmoittaisit siitä. Ja nyt se on mahdollista myös BNI Connectin kautta tästä linkistä Register a Prospective Visitor. Se suomennetaan tässä piakkoin, eli siinä lukee, että lisää vieras. Seuraavan kerran todennäköisesti. Ja tästä se käy. Tärkeintä on laittaa ammatti, jotta mahdollisesti vaikka elektroniikka toimialan päivänä voimme kutsua tämän henkilön uudestaan paikalle plus muut elektroniikka-alan ihmiset. Siitä voi vaihtaa kielen ja päivän ja nimi tietenkin Steve Mr. Jobs. Ja se kyselee vielä puhelinnumeroa sekä sähköpostiosoitetta. Onkohan tämä oikea osoite? Katsotaan. Noin. Sinne lähti. Ja vieras on rekisteröity BNI Connectiin. Ja nyt mennään takaisin tänne laskeutumissivulle, eli minun BNI-bisnekseni aloitussivulle. Tässä on edelleen nämä tiedot. Ne eivät päivity vasta kun kokouksen jälkeen, kun Vice President, eli jäsenkoordinaattori, raportoi kokouksen järjestelmään. Ja sitten mennään henkilökohtaiseen kokousaktiivisuusraporttiin. Eli tämä on tärkeä raportti, jos haluat yhteenvedon, eli viikon yhteenvedon. Valitaan toi slip. Ja sieltä tulee näkyville siis
viikon aikana tehdyt suositukset 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 plus saadut kaupat, toteutuneet kaupat ja myöskin vierailijalista. Ja siitä sen voi printata noin. Ja näin helppoa se on. Raportti kannattaa ehdottomasti tulostaa, jos haluat osallistua arvontoihin, sillä arvontoihin pääsee vain suosituslapulla tai vierailijalla. Jos ei sinulla sattumalta ole tätä raporttia mukana, niin kirjoita lapuille, vaikka suosituslapuille, vierailijoiden nimet, niin pääset mukaan arvontaan. Sihteeri suorittaa arvonnan kokouksen lopussa. Ja tässä vielä lisätietoja, näistä linkeistä löydät lisätietoja. Ja tietenkin minulle voi soittaa plus muille PNI-konsulteille Suomessa. Kiitoksia seurasta, kuulemiin.